Tervetuloa katsomaan NHL 14 pelaamista. Eli jo ennakkotilaajille NHL 14 tuli tänään. On kyllä todella innossani, että pääsen pelaa tätä peliä. Tää on kyllä oottu aika pitkään. Ja mä saan myös tässä, mä tilasin tämmöset ihmeenlaiset tämmöset NHL tai tämmöset kalpakoveritkin. Tähän vielä lisäksi, että hyvältä näyttää. Joo, eli ei sitä vaan pelaamaan, että voittais pelata ensimmäinen peli, että miltä tää näyttää, joka on, että kyllä se varmaan samalla näyttää kuin demossa. Niin jos te haluatte katsoa sen videon, niin se on tuolla mun NHL 14 soittolistassa. Mutta nyt keskitytään tähän peliin. En mä tarvitse tämmöstä. Choose your favorite team. No se on... Oh, Dallasin. Tää logo on nyt tässä muuttunut. En kyllä huomannut, mutta... Tereleen tere. Tampa Bay Lightning. Se on sulkkiukko. Nope. En halua tutoriaalia. Joo, Kassufin on sitten mun nimi tuolla PSN:ssä, jos joku haluaa lisätä mut siellä. Joo. Ootellaan, että tää lataa tässä. Eli niin, tässä myös samalla voisin kirjoittaa, että tässä on mikä lausa huomenna. Ja sen takia me pelataan sen kunniaksi, me pelataan Saipa Kalpa ottelu. Ja mähän on hardcore Kalpan kannattaja. Niin, mä oon sit se Kalpa. Oh, mun ei kyllä pitänyt laittaa tuota tuohon. No, thanks. No niin, päästään mut sinne peliin. Ollaanko nyt pelissä? Okei, niin se. No niin, nyt. Tuo, mä tykkään tossa, kun tuossa on toista aamukossa. Community customize. Ja tässä customize voi tehdä. Station zone. Tai kun järjessä koulu. Tää on kaikkea tämmöstä. Siis tää on mun ensimmäinen kertoma pelata teis. Kuihmettelen. Ja community tästä on ylipäin ihan piirakorsa. On kenekään kaveri. Näillä on tietysti. Mitä vitsi, joku on pelannut oikein 6 peliä. Kajaks. Customize. Kyllä mikä ei mitään, no. Tuolla sit se ultimate team. Mä voin sitä... Roster update on vielä. Voisin tehdä avattu alkupakkaan, kun mä saan tässä 21 pakkaakin. Tässä alussa. Mut. En mä tiedä. Laitan nää rosterit vaan. Ja mä teen kyllä eri videon tästä, kun mä teen tän ultimate team. Se olisi sitten seuraavana vuorossa, että ei tehdä tätä vielä. Sen nähtävästi seuraavassa videossa, mutta nyt se Saipa Kalpa. Mä haluan nyt, on niin mahtavaa, play. Tää on hyvä, että pääsee nopeasti kaikkia, mutta nyt toimii play now ja jotain. SHL, ei nyt sen elitseri. Ei tei SHL mitään liiga nyt, herätkää. Ja tuota... Me ollaan... Vierasjoukkue. Ja ne on kotijoukkue. Kuopa Kalpa. Ja yes, tässä nää on paajatkin. Sitä vaan ollaan keltainen, koska... No, siis... Se on se... Niitten vieraspaita. No niin, nyt päästiin tän... mitä? Näyttää.
Hirveältä. Enää se ole oikeet. Efos. No kyllä, mitä? 38. Kuka on Santtu Ukkonen? No, kysyy. Ja miksi Lehkonen on vaan 54, koska se on yksi SM-liigan parhaimmista pelaajista. Junnan tuonne Kasperi Kaponen. Se Saarinen tuu. Joo, nyt ei varmaan jaksa säätää enempää. Paitsi tuohon, mä laitan Voutilaisen. Joo. Sitten näette myös ton Saipan ykköskokoonpano. Niillä on Stefano Giliat, joka on hyvä maalintekijä. Mutta mä veikkaan, että Kalpa vietän oikein matsi. Siis oikeassa elämässä vietän. Koska Kalpa. Niin voisi Saipan. Saipalle ei kyllä mitään hyviä pelaajia. Paitsi Stefano Giliat ja Ryan Glenn ja tää sinne päin, mutta okei, hyvä, meillä on Pekka Tuukka maalissa. Ensi mennään hänelle jo tossa peli alkaa nytten. No niin, miettinen. He gets that one up the wing. Entunen. Entunen ei saa mitään aikaiseksi. Ei. Hyvä hyökkä. Ren. Ai joo. Come and go with that. He's got it on the stick on the return. Pois, pois, pois. Pois, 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 pois. Pokes that away. Sitä. Up the near side boards. Hyvä Kerman. Tulee Kalle Kerman. Kerman Kalle. Outstanding save made and use the glove. Kerman's idea on that shot he had on that snap shot, just get it off in a hurry and beat the goaltender in quickness. Fortunately for him, the goaltender was even quicker. Okay, se kypärä oli yletänyt. Aika jännä. Petri Lamma sarjaloitukseen ei voita. Lehkonen. Jonen. Fos. No. Tremendous hit. Lehkonen. Myös purtaa veto. Veto. Lamasari's dive pokes that one away. Ayo. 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 Yeah, we've got a break here as we'll get a call. Saipas are gonna go on the power play. This is gonna be their first opportunity of the game. Tulee Kassu Kapanen. To Glenn. Good two line pass. No. Up the boards. Ai tuo ei. That's tough territory. Great save. Goaltender's got that one underneath. We'll get a face. Tästä on tapella, tapella. Niin, elää tuttaan. What an opportunity he had on a tremendous offensive chance. Great shot. Riekkinen. It was an even better effort by the guy who's shooting. Halonen. Jeff Foss. Goaltender had a glove. We do now. Oho. Fix that one up with the defensive zone. They'll reorganize. Semmosta. Oi, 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 nyt se lentää. Nyt lentää. Joo, tästä. Ei vitsi. Nykyään pystyy tällä tämmöllä. Ei vitsi, nyt lennä jo. Oh, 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 oh.
Oli ilmeisesti korjaus. Mitä? Ei vitsi. Ei. Rikki. Offensive strategy here, find a way to go with it up the middle. Kelpas finally is over, the player returning to the ice here, and there'll be an even strike. Controls that one. Great scoring area, but did not get anything on the shot. Kerralla kyni, ei kyni. Tommi Miettinen on nykyään valmentaja. Ja täällä pelaa sitten. Ja Miettinen, ei! Tossa. Kitsin noiden. Goaltender's going to play this. Let's see if he can. He's got the pocket his own end. Kyllä Masvorin onne. Miettinen mitä? Ei, mistä tuli? No älä, Pois! Quick shot. That's a stick save. You'll move that with nobody around. Skills. Rikkinen. Oh, skills. Rikkinen. Oh, skills. Rikkisen skillit on kyllä aika 50. Nyt. Riekkinen nyt lähtee Riekkinen skis. Riekkinen kyllä hyöttää kassukapaselle. Kassukapane. Syöttääkö, tekeekö mitä? Ei, apua. Olavi Paukkonen. There's an offensive opportunity. Nice pass. That's a good chance. Kelpa's penalty is over. Returning to the ice now. That'll be even strength. As a loose puck. Oho, se olisi Toni voittanut ihan murkia tuo. Elää nyt imuta Tuomosta! Hyvä! Mashur! Ei. Näettekö Mashur yhtä? Miks tuot olet tämmönen lilainen? Hän vauriks oli tämänkaan. Elä nyt toisen eräs. Miettinen aloitukseen. Miettinen! Taipalus, kuka on taipalus? Nyt voitaan ne ajaa! Ei vitsi, no vitsi. Ensimmäinen maali NRissä ja tietysti mua vasta. Janne Taviske, en tiedä pelaksen saitossa. Mutta Miettinen pelatukseen. Miksi mulla on muuten englanniksi? Second period of play. Saipa's goal, the last one scored earlier in this period, has made it a one goal difference. Needs to move it to Hentonen. Miettinen menettää. Miettinen läski. Oh, he wristed that one. He'll redirect that one with the blocker. To Davis. Pois.
Entenä? Se on Miekko Ponen! Ei! Nyt ylittyy nyt Miettinen! Ei! Oh man, he just reacted. Gary, what an unbelievable sequence. This is gonna make a lot of highlight reels. Netanen's just face washed him. What is he thinking? No niin, nyt voidaan tää aloitus. Ei vitsi. They win the draw in their own zone. Jokinen. To Koho. On the offensive attack. This is a 2-on-1. Stick save. Run down low, quick shot from a long way out. Ui. Keräällä. Kerman. Uutilainen. Syötä. Kerman iskeekö? Ei. Jokinen. To Koho. To Kerman. Vetoja! No, mikä on nuo vedot? Mä en saa ikinä kunnollista vetoa. Maailma menee rikki tästä kukaan takia pois. Niin, ootellaan. Syötä tänne arsille. Lehkonen yrit. Eikö se ole pitkä? Jop. Sari, jos mulla kuuluu vähän peliääni. Taustalla. En tiedä, jos kuuluu. Joo. Joku ite tullut mun peli. Big time battle down low. Those guys are going at it. Offensive chance. Kick save. Kole. Hyvä. Kole ajaa ihan koikseen. Nyt. Tehkoi. Vitsi, kun mä en saa sitä laukosta. To Backman, to Davis. Kuule. Mitä? 2-on-2 the other way, to Davis. Big time shot. Saipa's movement of the puck in this game has been to the same place, same result. Get to the slot, open, fire. Well, these guys brought their passing sticks for this one. Watch them on the rush. Excellent passes. If you're the defending team, at least lock up. All right, Knuckles are about to fly. Tommi mietti tähän pleen. Ei mietti aina turkua. No, if you're surprised, you shouldn't be. On nyt, no niin, hyvä. Miettinen, miettinen, miettinen. Kyllä. Tough as snail stove. Entinen kalpa tulee tulla. You got to stand up for yourself after any ad. You have to wake up to remember the damage that he inflicted, Gary. He dished out a black eye but got KO'd in the process. Wrist shot on. Big save with a blocker. Mitä tuota? Got the stick in, knocks it away. Nice pass. No niin, siinä meni 2-0-1. Expected a tight game and after two periods of play, that's exactly what we've got. Ei, nyt ei kyllä mene hyvin. Saipa's lead after two has been the maaleja kalpa. Maaleja kalpa. Tänne. He'll carry that one up through center on that wing side. On the charge, 3-on-2. Kyllä pelastaa. No D around, so he lets it go. On iloinen, kun hän tekee keskeisen. Ei pitkä. And that will be whistled on the ice. No niin. Pois Voutlan. Tai siis voida Voutlan, ei pois. No niin. There's a great play to tie up on the face-off and get that puck free for his teammates. Hentunen. Syötetään tuonne Masurille. Ja Masur levittää. Kauppinen! Ei. Minä tuonne Masurille. Masur. Kauppinen. Ei. Niin Kapanen. Kapanen. Petoja! That one goes wing to wing. To Hamalainen. 2-on-2 the other way. Takes that shot in a hurry, long way out. To Vutilainen.
Orski jo. Uutan vettoja. Voi vettoja. Vettoja. Vähän kuin oikeassa elämässä kalpa ikinä vielä. Nyt voidaan, nyt on tilanne ja siellä voi tilanne iskee yhteen yhteen. Kalpa, kalpa. Mahtavaa. Ei se voi tehdä. Oli ihan mahtavaa. Suuran lähellä. Jukka Voutilainen, sillä mä oon tehnyt sitten NR, niin 14 ennen maali. Jukka Voutilainen. Ja tällä kaadit. No sitten vaan jatketaan, nyt pitää voittaa. Rihmanen Riekkinen skill. Riekkinen, mikä on vettä. Riikola, elikkä Timonen, ei näin. Saarinen, Timonen, uutta ei, vaikka ei näin. Mennä nyt, mennä nyt, pois. Hemma Saari. Ei, odotusta. Jos ajo, oi, sit down boy. Kolehmainen. Ei! Nyt! Ei mitään ihmettä! Voisi ajaa! Ei kone! Lammassaari! Ei! Lammassaari! Ei! Ja maali! Maali! Lammassaari iskee! Kyllä mikä pommi! Laitun vaan pausulle hetkiksi, kun ne tulee vessa. Sitten saa nyt kekiä, kun Lammassaari on. Sieltähän ne tulee. Toinen maa, Petri Lammassa. Kyllä. Mikä lämäri. Oni 2-1, nyt pidetään tää johto. Mä veikkaan, just mä kerron mun parin kaverit, että tää peli päättyy joku 1-3 tai 1-2 kalvo. Et nyt on mennys ihan oikein, että tulos veikkaus. Riikola ajo. Ohi mikä on. Noi. Sieltä tulee. Kyllä. Ja vettä ojo! Rikki ei. Kassu. Oi, mikä tää on. Klaus kassu. Ei. Timonen. Saarinen. Davis. Saarinen's opportunity right there. Too much. Just gotta slow this thing down a little bit. There's another turnover. That one has come off the holders. That pois paikoita. Mä just ihan mokeen pois. Mä oon hävinnyt. 6-16. Nyt tää varmaan mukaan pois. Vaikin järjen mukaan. Miettinen. Ei, nyt ei saattu maali. Sinne, Hintunen. Miettinen. Syöttää Sami Kapanen! Siellä 3-1 kolmalle. Kyllä. Kylläpä kyllä. So there's the empty net goal and that should do it. They all count, don't they? Looks like a 40-foot slap shot by the end of the season. Tai joo. Ihan hyvin tää eka peli meni NR:ssä. Hyvin viimeistelty Sami Kapanen. Viimeinen kausi Kalpassa siis sillä menossa, kun tää SM Liiga alkaa huomenna. Jos tää varmaan nyt on huomenna, niin on joko teidän huomenna tai tänään. Tänään 11 päivä, kun mä kuvaan tätä, mutta... Mutta joo, eihän mulla on muuta. Aha, mä oon tässä noin liian kaksi. Mä oon tullut tänne kuulutin. Muistakseni.
Thanks everybody for tuning in. I'm Gary Thorne along with Bill Clement. Good Pekka night. Pekka Tuukka, Petra Masari ja Sami Kapanen. Kyllähän tää ottelu meni ihan mukavasti. Ja pistikää tykkäyksiä, jos haluatte nähdä lisää NHL-14 materiaalia. Voitte sitä pelin sitten 12.9. Mutta jos eläin ennakkoilla, niin sitten voitte hankkia sen jo tänään. Toivottavasti tykkäätte videosta ja muistakaa kommentoida ja tilata meidän kanavaa. Tossa moro!